sivulle. Sinne vaan. Päivän tuuletus. Katsotaan, kuka keksii. Däpillä tulee heti pisteitä. Kaikki rupeaa keskittyä vain ainoastaan sinne maali yli tulemiseen. Aivan sama. Ei tarvitse voittaa, kunhan tekee hienot suorituksen ja tuuletuksen. Sitten lähdetään seuraamaan seuraavia kilpailijoita. Ja meillä on juu senioreiden ryhmä. B ja C. Robin Vax Salmela kärkipaikoilla siellä. Tällä hetkellä Viro vastaa Suomi. Katsotaan, minkälainen otanta siinä sitten tulee olemaan. No niin, siitä lähdetään sitten Arttu Salmela johdolla ja sinne menee Salmela kärkeen Robin Vax vierellä ja nyt katsotaan, onko ensimmäiseen mutkaan pientä tilannetta vai päästäänkö kaikki sieltä nätisti läpi. Kyllä sieltä tullaan komeasti Salmela johdon. Nyt menee joku pihalle siinä. Onko se numero 25, onko Tiilikainen vai kuka siellä? Kyllä, Tomi Tiilikainen käy siellä ottamassa vähän tunnelmaa. Atte Kulmara, Robin Vax, Arttu Salmela siinä. Katsotaanko saadaan taulu kuntoon. Kind of girl, and you are what I've been waiting for. So take me to a place I know. You don't even know how beautiful you are. Never seen someone so natural, and I don't know how I can explain it. You don't even know how beautiful you are. Never seen someone so natural, and I don't know how I can explain it. 'Cause you know that you just knock me off my feet, and I know I can't deny it, and I know that I can't deny it. Yeah, you knock me off my feet, and I know I can't deny it, and I know that I can't deny it. Hypnotizing, it's like I'm out of body tonight. No niin, siellä painetaan tällä hetkellä kuin viimeistä päivää ja niin kuin sanoin, kamppailu on todella kova. Arttu Salmela kärjessä, mutta William Alatalo, Matt Brook autollaan numero 22. Ei anna Arttu Salmelalle mitään helposti. Arttu Salmela nähdään pitkästä aikaa jälleen kärjessä ja
Nyt katsotaan sitten, mikä on Vilja Malatalon vastaus. Ville Mäntylä, eilispäivän voittaja, seuraa siellä kolmannella sijalla. Ja Alatalo katsoo muuten taakseen, että miten lähellä Mäntylä on. Kannattaako tässä nyt lähteä hyökimään? Hökimään vähän niin sanotusti Arttu Salmalan eteen vai rauhoittaako tilanteen, koska kamppailu, jos siellä alkaa, niin se on saman tien tietoa siitä, että jotain pitää keksiä. Koska siinä vaiheessa Robin Vaks, Ville Mäntylä, Darius Maganda, Buuri ja kumppanit lähestyvät. Elmeri Peippokin on hyvä, se on lennossa tällä hetkellä siellä niin ja yrittää siellä parannella omia asemiaan. Ollut tämä viikonloppu vähän vaikeaa. Elmeri Peippo pamauttaa juuri siinä nopeimman kierrosajan siellä 8 ja tekee omaa nousuaan siellä CRG-kuljettaja. Oi, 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 siellä mennään rinta rinnan, Peippo ja kumppanit osuvat toisiinsa. Kaikki sieltä pääsee ykkösmutkasta läpi, mutta onpa tilanne, että Mogadapur menee Robin Vaksista ohi ja Peippo kamppailee siellä sitten. Peippo kamppailee siellä Atte Kulmalan kanssa. Siellä on kovaa taistelua nyt paikoista 7, 8 ja 9. Kärkikin vaihtuu, Vilja Malatalo on sitä mieltä, että hän haluaa ottaa tästä itselleen kärkipaikan ja näyttää, että hän pystyy voittamaan näitä alkueriä. Ja menee Mäkrokilla kärkeen, kun 3 kierrosta matkaa maaliin. Arttu Salmela, Ville Mäntylä seuraa, Mogadam Buur, Vaks. Ja Eetu Alakulppi. No niin, nyt katsotaan Arttu Salmelalla. Oho, jäädytetään Salmela, Alatalo vetää luukun kiinni siinä. Eikä anna mahdollisuutta. Ville Mäntylä lähestyy, eli heti kierrosaja tippuu, kun ruvetaan vetämään peittolinjaa. Katsokaa tätä kärjessä. Salmela yrittää löytää paikkaa. Mäntylä tulee siihen. Kohta siinä on Mogadabur, Vaks ja kumppanit, koska Alatalo on valinnut, että hän pystyy 2,5 kierrosta tekemään sellaista peittoliikettä. Nyt katsotaan, riittääkö se. 2,5 hikistä kierrosta. Hän on päättänyt ratkaista tämä niin, että kyllä tässä 2 kierrosta vedetään linja kiinni, mutta Salmela sisään! Oi, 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 ja tuleeko ohitus sieltä? Salmela yrittää tunkea sinne. 125 kilometriä vauhtia tuossa mutkassa, mutta ei onnistu. Alatalo taistelee. Vilja Alatalo taistelee kärjessä siellä. Katsoo siellä taakseen. Salmelalla on oma kamppailunsa, kun Mäntylä Ville on ilmoittautunut tähän hommaan mukaan. No niin, 1,5 kierrosta. Ja sitten näemme, oliko Alatalo vai oi, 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 kun Salmela yrittää tulla komeasti sinne sisälle, mutta ei pääse. Siinä on taitoa 2 kilpakuljettajalle. Juuri kun näyttää, että ei mahdu millään, niin kaikki sinne mahtuu. Viimeinen kierros. Alatalo katsoo siinä taakseen. Salmela, Mäntylä, Mogadabur, Vaksa, Alakulppi. Ja, niin, ja nyt katsotaan, minkälainen peiteoperaatio tästä tulee sitten loppuun. Alatalo hyppää sieltä. Salmela, Mäntylä, lähteekö tässä yrittämään sinne? Huomasi sen, että ei ole paikkaa. Ei vain ole paikkaa. No nyt lähtee sitten, oi mikä ohitus. Alakulppi painoo ulkoota ohi siellä ja Robin Vaks painaa pihalle saman tien. Sinne menee. Siinä oli Alakulpilta aika kova veto tuossa sillan päällä ja sinne menee Robin Vaks sitten ulos. Alatalo tulee sieltä ja kirjataan nimi alkuerän voittajien joukkoon. Näin! Hieno ratkaisu Vilja Alatalota. Salmela, Mäntylä, Mogadabur, Alakulppi ja Elmeri Peippo. Harmi Robin Vaksin kannalta, että hän ajoi myös hyvää kilpailua tuossa. Ja tuliko vähän yllättäen, että Alakulppi lähti ohittamaan tuossa sikaanissa tuolla ylhäällä. Ja vähän tuli niinku puu. Salama kirkkaalta taivaalta.